Ja tässä iltapäivässä on siis tänä keskiviikkonakin ohjelmassa keskiviikkokysymys. Ja tänään kysytään siis, että mikä on sinun karaoke-kappaleesi? Voit soittaa vastauksesi tuohon kysymykseen, vaikka meidän puhelinvastaajaan numero on 08784 2400. Eli 08784 2400. Soita sinne, kerro karaoke-kappaleesi ja kerro vaikka hauskin karaoke-muistosi. Siitä varmasti riittää paljon kerrottavaa. Itse aloin vasta aikuisiellä, hieman vanhemmalla aikuisiellä laulaa karaokea, koska olin niin ujo poika alun alkujani. Ja ensimmäisen kerran lauloin itse asiassa Thaimaassa ja thaimaan kielellä vielä. Se tuntui jotenkin turvallisen etäiseltä. Teksti oli kyllä ihan meikäläisin aakkosin kirjoitettu ja vetelin itselleni täysin tuntematonta kappaletta taiksi. Sen jälkeen on sitten laulu kyllä luistanut paremmin omasta äänialastani johtuen. Ollaan tuolla Elviksen ja Frank Sinatran osastolla. Välillä aina erehdyn luulemaan itsestäni liikoja ja laulan vaikkapa Carolan Fremlingin, ja sekös on sitten humoristista kuunneltavaa, kun pitää hypätä oktaavista toiseen, kun välillä on liian korkea ja välillä on liian matalaa äänialaa. Mutta näin, kerro sinä oma karaoke-kappaleesi, karaoke-muistosi tai mitä ylipäänsä ajattelet karaokesta. Tai ei kenties et karaokesta piittaa pätkääkään. Sekin on ihan sallittua kertoa tuonne meidän vastaajaan. Nyt musiikkia tarjoilee meille Eini. Tää kaikki olisi voinut olla sun. Yhtenä perjantaina on tanssin lattialla. Kello on 2 vuorossa uutiset. Puolan viranomaiset ovat saaneet Saksasta pidätysmääräyksen Ukrainan kansalaisesta, jota epäillään kytköksistä Nord Stream kaasuputken räjäyttämiseen. Nord Stream kaasuputki räjäytettiin vuonna 2022. Saksan liittovaltion syyttäjän virasto on saksalaismedioiden mukaan tunnistanut 3 sabotaasista epäiltyä henkilöä, joista yksi on etsintäkuulutettu 44-vuotias ukrainalainen sukeltaja. Puolan viranomaisten mukaan epäilty poistui Ukrainaan ennen kuin hänet ehdittiin pidättää. Suomen rannikkovartioviranomaiset osallistuvat Rajavartiolaitoksen johdolla monialaiseen merioperaation Itämerellä. Operaation osallistuvat Suomen lisäksi Viro, Latvia, Liettua ja Puola. Operaatio alkoi tänään ja kestää lokakuun loppuun. Merioperaatiota koordinoi Euroopan raja- ja merivartiovirasto Frontex. Vastaavanlainen merioperaatio järjestettiin ensimmäisen kerran viime vuonna. Haaningen kunnassa Tukholman ulkopuolella on viikon aikana esitelty ruotsin suomalaista ja suomalaista kulttuuria. Viikon aikana on muun muassa järjestetty saappaanheittoa ja pelattu kimbleä. Meillä on vähän aktiviteetteja sekä aikuisille ja lapsille, että ne voi tulla tänne ja sitten saada vähän tietoakin. Marie-Louise Akkalin on Haaningen kunnan vähemmistökoordinaattori. Hän kertoi, että tapahtuma on avoin kaikille ja että monet ovat olleet hyvin kiinnostuneita, koska useimmilla kävijöillä on jokin yhteys Suomeen. Melkein jokaisella on joku sellainen suhde Suomeen jotenkin, että mun naapuri tulee Suomesta tai mulla on yksi kaveri, mulla on työkaveri tai näin. Jokainen voi niinku suhtautua siihen, että niillä on joku tuttu, kun tulee Suomesta. Toimittaja oli Nicole Ojanne. Lisebergin huvipuisto Göteborgissa valmistelee säästöpakettia Oceana vesipuiston helmikuisen tulipalon ja kylmän ja sateisen kesän alun jälkeen. Asiasta kertoo Dagens Nyheter. Oceanan piti avautua tänä kesänä, mutta nyt avautuminen lykkääntyy vuoteen 2026. Myös Lisebergin hotelli, joka sijaitsee puiston ja Oceanan välissä, menettää osan vieraistaan tulevana talvena. Lisebergin toimitusjohtaja Andreas Andersen ei kuitenkaan halua sanoa lukuja säästöpaketista eikä liittoneuvotteluita ole vielä aloitettu. Postimyynnistä ja e-myynnistä tunnettu Ellos on taloudellisessa kriisissä, kertoo Borås Tidning. Ellos Group-konserni, jonka päämaja on Boråsissa ja joka omistaa Ellos ja Jutex-brändit, käy neuvotteluita 1,5 miljardin kruunun veloista.
Kuultama Saamien radiovassa mäsne täällä tsepä varilla Saamien podda Hävve kuultele. Programma Waivigimia Jonna Dunfjell Mölnvik Jinnelli Engström. Välkommen till Sameradion var vi nu ska höra den sydsamiska podden Hävve med programledarna Jonna Dunfjell Mölnvik och Nelly Engström. Datorpodcaste NRK:sta. Laulaja. Nyt ei mennä markkinoille, vaan siirrytään Haaningeen. Sommar på Rydan on Haaningen kunnan kesätapahtuma, jossa toimittajamme Nicole Ojanne kävi tapaamassa vähemmistökoordinaattori Marie-Louise Akalinia. Tänä vuonna siellä oli tarjolla myös ruotsinsuomalaista kulttuuria. Nicole kysyi Marie-Louisilta, mitä aktiviteetteja on ollut tarjolla tällä viikolla ja miten ne edustavat suomalaista kulttuuria. No, meillä on saappaan heittoa ja se on ollut tosi suosittua, että joka päivä ihmiset on tullut tänne heittää sitä, kaikki nämä saappat, mikä täällä meillä on 4, että ne ei tarvitse juossa edestakaisin ja se on ollut tosi suosittua ja sehän on vähän niin kuin mitä Suomestakin löytyy. Ja sitten meillä on kirjoja Suomi-instituutista, niillä on sellainen läsutmaning, eli mä oon yrittänyt niin kuin kertoa lapsille ja vanhemmille, että ne voi lukea kirjoja, mitä mä oon lainannut kirjastosta. Ja mä voin lukea niille, tai ne voi itse lukea. Ja sitten meillä on sellainen myshörna, että siellä voi istua ja olla. Ja pelata Kimble, mikä on tosi suosittukin Suomessa. Ja mä oon ainakin pelannut sitä tosi paljon, kun mä oon ollut pieni. Ja mä oon yrittänyt oppia lapsille eniten. Ja perheiden kanssa ne on tullut tänne kyllä niin kuin pelaamaan mölkkyä. Et se ei ollut yhtä suosittua, mutta se on, kun pitää laskea, niin kuin, että saa 50 pistettä ja muuten tippuu 25 niin kuin pisteeseen, niin se on vähän vaikeaa. Se pitää kyllä perheiden kanssa tehdä, mutta sekin mölkkyhän on sellainen, niin, finskub, jos niin sanotaan. Sekin on aika suosittu, mutta tämä saappaanheitto, se on ollut kyllä se kaikista suosituin juttu. Joo. Ja sä kerroit, että sulla on vähän henkilökohtaisia yhteyksiä tai muistoja näistä mölkystä tai kimblestä ja silleen. Mutta onko teillä mitään muuta näistä, mitä sä muistat saapan heitosta? Onko sä heittänyt saappaita, kun sä olit pieni? En ole kyllä. Tämä on kyllä melkein eka kertaa, kun mä oon järjestänyt ja sitten, että mä oon sitä kokeillut. Että se ei ollut kyllä mun niinku lapsuudessa paljon mukana, mutta kyllä Kimble ja sitten mölkky tietysti on ollut sellaista, että mitä on ollut suosittu, ja mistä mä itse kun olen tykännyt. Kimble on ollut tosi kiva. Ja sitten muuta aktiviteetteja, mitä meillä on ollut, niin kuin Sommar på Rydan evenemangit, jossa täällä, mitä niin kuin Haningen kunta järjestää,